Juu, päivää kaikille. Mun nimi on tosiaan Roy Norro ja jotkut ehkä on saattanut jossain toisissakin yhteyksissä törmätä meikäläiseen ja joskus minua kutsutaan myös kalamieheksi. Mutta kalamiehenä mennään edelleen. Mä oon usein tällaisissa yhteyksissä aloittanut puheen, että tämä homma alkoi siitä, kun faija löi 4-vuotiaana virvelin käteen ja lähdettiin jallittaa järvelle haukea, mutta tällä kertaa mä en aloitakaan sillä lailla. Mä vaan vihjasin. Tiina jutteli tossa, että ihminen ei halua kaupan hyllyn välissä ajatella omaa syyllisyyttään kuluttajana tai mitään muitakaan negatiivisia asioita. Ja mä oon itse ollut tosi kauan ihan samaa mieltä. Mutta mä oon pikkuhiljaa siirtynyt naapurileiriin, koska mun mielestä varsinkin silloin, kun me ajatellaan kalaa, niin meidän pitäisi pikkuhiljaa oikeasti alkaa miettimään, mitä kalaa me syödään ja mikä kala me täällä Suomessa valitaan. Mä törmäsin vähän aikaa sitten tämmöisen hyvin sympaattisen yleishyödyllisen järjestön viestintään netissä. Ja tämä järjestö on tuolla Alaskassa. Ja meidän suomalaisten syömästä kalastahan enää 18% on siis kotimaista. Ja suurin osa meidän syömästä kalasta on siis Alaskan seitiä pakastekalan muodossa ja kalapuikoissa. Norjan lohta viljeltyä, se on 25% kaikesta siitä, mitä me tällä hetkellä kalasta kulutetaan. Ja sitten tietysti tonnikala purkeissa säilykkeenä. Mä törmäsin niihin lukuihin, mitä tämä järjestö esitti siitä, että minkälaisia käsittämättömiä sivuvirtahukkia syntyy siitä, kun kalastetaan esimerkiksi meille pakasteseitiä, jotta me voidaan meidän pikkupilteille ostaa edullista vaaleita kalaa. Niin se meni jokseenkin niin, että vuonna 2023 Alaskan seitin troolauksen yhteydessä saatiin sivusaalina ylös ja käytännössä dumpattiin takas mereen. Suurin osa näistähän siis kuolee, niin 9 miekkavalasta, 2,2 miljoonaa kiloa silliä, noin 2-3 miljoonaa kiloa ruijanpallasta ja semmoinen 160 000 yksilöä lohta. Ja siellä yhteisöt, jotka on ennen eläneet kalastuksesta, niin alkaa olla kuollut ja muuttavat sitten tietysti jonnekin muualle. Ja mikä huvittavinta, niin näille troolareille tämä sivuvirran tuhoaminen on sallittu, mutta näille yhteisöille, jotka on ennen esimerkiksi kalastanut tätä villilohta itselleen elinkeinokseen, niin heiltä se on jo kielletty. Ja näin tämä homma jatkuu. Sama juttu. Mä haluaisin, että kuluttaja ajattelee silloin, kun, tai tekin ehkä olette joskus saattanut, ei kukaan tietenkään myönnä sitä, mutta tonnikalapurkki, kun te otatte sen käteen siellä kaupassa, niin sehän ei enää ole siis sitä sinievä tonnikalaa kylmistä pohjoisen Atlantin vesistä, vaan siis se on oikeasti boniittia, joka on tonnikalan sukuinen kala, ja se tulee pääsääntöisesti nykyään Thaimaan, Vietnamin ja esimerkiksi Seychellien vesistöiltä. Sillä ei ole mitään tekemistä oikeasti enää sen tonnikalan kanssa, mitä me joskus syötiin. Sitä on enää 1% jäljellä. Me on syöty se sukupuuttoon. Ja samaan aikaan, kun pohditaan sitä, että Itämeren kala, mitä meidän pitäisi syödä ehdottomasti enemmän, esimerkiksi silakka ja kilohaili, niin kaikki on varmaan jo ehtinyt tässä vaiheessa kuulla, että me syödään siitä vaan se 4%. Mutta en tiedä, oletteko kuullut, mutta yli puolet tästä kaikesta, mitä Itämerestä troolataan ylös, niin se viedään Norjaan ja syötetään niille lohille, joita kasvatetaan siellä vuonoissa ja ruokitaan puolet maapallon väestöstä, siis jotka tätä lohta syövät, niin tällä kalalla, joka siis tulee tuosta meidän naapurista, joka näkyy ihan tuosta kauppakeskusredistä. Niin mä haluaisin, että näitä ajatuksia kuluttajat ja moni muukin ajattelisi silloin, kun käydään kaupassa. Kiitos.